Tervetuloa Svan Business and Sports urheilupodcastiin. Vieraana tänään Petri Heinä, SM-hopeamitalisti vuodelta 1982 U18 joukkueesta Salpasta. Tervetuloa Petri. Terve, terve. Mitä kuuluu? No mitäs tässä, tämä korona-aika on päällä, niin kaikki sen tietää mitä kuuluu. Joulu odotella. Joulu on kohta lähellä. Voitaisiin katsoa vähän tulevaisuuteen, eli Salpaan. Sä oot pitkän linjan salpalainen, niin minkälaiset odotukset sulla on ensi vuodesta, mitä tässä lehdistössä on nyt paljon kirjoiteltu, että uusia pelaajia ja uusia tapahtumia, niin mitä odotat ensi vuodelta? No, ei näiden hankintojen jälkeen ja tavoitteiden jälkeen oikeastaan voi kun odottaa semmoista kautta, että nousua tässä odotellaan, jos ihan suoraan sanotaan, että en mä jaksa uskoa, että tässä näillä satsauksilla kovin monta kautta koitetaan, se nousu täytyy tapahtua aika äkkiä, jos se sitten tapahtuu. Muuten homma voi lässätä. No, sitä me ei tietenkään toivota. Ei tietenkään toivota, ei. Ja mä olen oikein tyytyväinen siihen, että kun 26 vuotta käytännössä olen kakkosessa pelannut, paitsi se yksi kausi ykkösivarissa, niin jotain on hyvä tapahtua ja mä olen oikeastaan aika tyytyväinen tähän ratkaisuun. Näyttää siltä, että voidaan jotain hyvää nähdäkin ensi vuonna. Kerroit tuossa 26 kautta oltu kakkosdivisioonassa ja yksi kausi ykkösdivisioonassa, niin kuinka tiiviisti olet seurannut nämä 26 kautta vai oletko vielä pidempään? No mä olen itse tullut junioreihin 9-vuotiaana joskus vuonna 70 ja sitten ollut jonkun vuoden siinä poissa teini-iässä ja armeijan jälkeen tulin sitten edustukseen koittelemaan ja vaihtelevalla menestyksellä ja kyllä mä tässä olen ollut mukana käytännössä yli 50 vuotta ja en nyt tietenkään ihan kaikkia matseja ole käynyt katsomassa, mutta voi sanoa, että se kuuluu aina, jos vaan kotipeli on, niin kyllä ne tulee käytyä katsomaan. Se on ilman muuta selvä. Olet 9-vuotiaana tullut Salpaan junioreihin, niin minkälaiset on ne ihan junnun muistot Salpasta ja jalkapallosta? No, oikeastaan ihan hyvät muistot on pelkästään, joskus tämmöinen kun rupeaa ikä tulemaan yli 60, niin alkaa muistelemaan nyt vanhempia asioita paremmin. Niin muistan oikein hyvin niitä harjoituksia, mitä vedettiin. Siellä oli vanha Harri Sulonen, ensimmäinen valmentaja, ja puhuttiin Sulosen koulusta, kun siihen pääsi, ja sitten oli Kallio Latta seuraavana vuonna, ja ketäs muita siinä sitten, oma isäkin pyöri sinne mukana, ja sen mä vaan muistan, että itse asuin Halikossa silloin, niin sieltä itse tultiin villareiden kanssa harjoituksiin ja harjoituksista jossain vaiheessa kotiin ei kukaan tuonut paikalle. Eikä pelejäkään tulleet vanhemmat juurikaan seuraamaan, että silloin pelaajat pelasi ja vanhemmat tuli kotona ja valmentajat valmensi. Tämmöiset muistot lähinnä tulee mäkkimuistoja mieleen. Paljonko oli Halikosta matkaa? Tai on sieltä varmaan sama matka? No sama matka on edelläkin. No, sanoisin nyt, voisiko olla 6 kilometriä tuolta Halikon Ilkemäestä, kun mä sieltä villarin kanssa sotkin. Niin, sitten kaiken lisäksi harjoitusten jälkeen jäätiin vielä urheilupuistoon vähän jotain omia pelejä pelailemaan siinä. Että kyllä se vähän erilaista se nuorten touhu silloin oli, se PlayStation ja se puhelin ei ollut siinä mukana. Että. Mitä pelipaikkaa pelasit? No, mä oon pelannut elässään kyllä vähän joka paikkaa, että keskikenttää, mutta parhaat ajat on aina ollut liberona. Siihen aikaan, kun mäkin aloittelin, niin oli vielä liberot aika vahvasti ja mulla on toi nopeus ollut aika surkia aina, että olin mukavampi olla siellä vähän linjan alapuolelle, koettaa sieltä sitten katkoa nämä hommat. Sitten vanhempaa ikään olen pelannut tuolla paikallista kuntasarjaa ja muuta ja siellä hyökkäjä ja muuta. Että kyllä joka paikka on tullut testattu paitsi maalivahti. Hei, otetaan kiinni tuosta SM-hopeasta A-junioreissa vuonna 1982, niin minkälaiset on päällimmäiset muistot siitä vuodesta ja kaudesta? Se oli kyllä, täytyy sanoa, että niin jalkapallo-ura yksi hienompi vuosi. Meillä oli Kari Sulakivi silloin valmentajana. Siinä oli kyllä sen sortin haamo nuorille pojille, ettei paremmasta väliä. Hän oli jotenkin ihmeellisesti luonnonpsykologi ja hän osasi meitä poikia käsitellä todella hienosti. Aina mä muistan sen vielä, että joka ennen peliä hän kävi jokaisen kohdalla kopissa, kertoi mitä sä teet ja sitten puoliajalla
taas, mitä on mennyt päin honkiin ja mitä sun täytyy jatkossa tehdä. Ja me käännettiin sinä kautena monta peliä tappiosta, tasapeliksi tai voitoksi toisella jaksolla. Ja sitten meillä oli vielä semmoinen erittäin kannustava sääntö, että kun me kaikki kuitenkin oltiin jo 18-vuotiaita, niin vieraspelistä, kun tultiin jostain Mikkelistä, Kuopiosta, Rovaniemeltä, niin ei saanut ottaa kaljaa, jos hävittiin, niin me ei hävitty yhtään vieraspeliä. Aika hyvä sääntö. Ja yksi Turun peli hävitti, mutta se nyt oli lyhyt matka tuossa. joo, kyllä. Tota, semmoinen sääntö siinä oli. Ja kyllä se oli hieno vuosi muutenkin, että siihen aikaan kuitenkaan se ei silleen mun mielestä julkisuutta saanut sitten vasta kuin ihan loppusuoralla. Mutta ensi alkuun harva varmaan tiesi, että joukkue edes pelaa SM-sarjan seuraukset ei ollut häppöisiä kyllä. Että. Täytyy sanoa, heti kuulosti mielenkiintoiselta, että valmentaja kävi jokaisen pelaajan kohdalla erikseen kertomassa, että mitkä oli odotukset ja missä pitää parantaa. Että voin omilta junnuvuosilta kertoa, että kertaakaan ei junnuna eikä sitten nuorena aikuisena, kun kolmosdivarissa pelasin, niin kertaakaan ei ollut kahdenkeskistä keskustelua valmentajien kanssa. Ja tämä oli siis 90-lukua ja sitten 2000-luvun alussa lopetin jalkapalloilemisen, mutta voisi kuvitella, että just tämä henkilökohtaisuus ja sitten tämmöinen varmaan jalkapallon opettaminen ja odotusten kertominen on ollut tärkeää. Se on, joo, ja se helpotti ilman muuta. Oltiin kovin vastaanottavaisia siinä iässä, ja kun pelit lähti menemään, niin sitä mun lumi otettiin tietoa vastaan. Ja ei siinä mitään suuria rupatteluja tietenkään ollut mitään. Ei siinä varttia keskusteltu, kun vartti oli puoliaikakin vaan, mutta sai se kuitenkin semmoisia teräviä vinkkejä. Ja kun niitä parannettiin sitten toisella jaksolla sitä tekemistä, niin hyvä tuli. Miten tämä joukkue oli kasattu, kun se oli A-nuorten joukkue? Oliko se pysynyt samanlaisena sieltä CB? No käytännössähän siihen aikaan vielä mentiin, että esimerkiksi tuossa seinällä roikkuu noita kakkosdivision nousukuvia vuodelta 1981, niin kaikkihan noin kaverit on salolaisia. Ja silloin junnusta asti se porukka niin kuin nousi edustukseen asti, että sitten kakkosdivisiona oli semmoinen taso, että siinä sitten tota noin vaadittiin jo vähän niin kuin enemmän sillä tapaa, että siellä jopa jotain brittejäkin pyöri silloin 80-luvulla vielä, mutta ei kovin paljon ollut ulkopaikkakuntalaisia. Nykyään on kaikki muuttunut ihan päinvastoin, että ei mikään joukkue enää kakkosessakaan pelaa pelkästään omilla. En mä tiedä, ei Helsingissä eikä missään muussa. Yksinkertaisesti ei vaan niin kuin, ei taida onnistua. Joo, en tiedä yhtään seuraa, joka näin toimisi. Vielä siitä SM-hopeajoukkueesta, joka oli pitkään pysynyt samanlaisena, mutta tapahtuiko valmennuksessa jotain uutta hopeakaudella? Oliko ne just nämä keskustelut vai mikä siellä sai asiat niin kuin loksahtamaan kohdalle? Se onkin merkillinen juttu. en mä no oikein. Se jotenkin se porukka hitsautui käsittämättömän hyvin yhteen ja siellä löytyi niin kuin joka paikalle hyvät kaverit. Siellä oli niin kuin mun mielestä oli Lehdon Juha maalissa, mikä muistaakseni sillä kaudella 9 rankkarissa torjus kaikki muut paitsi yhden ja sekin uusittiin 3 kertaa. Ja Sirva Jussi Liperona aivan loistokunnossa silloin, mutta Tero teki peliä ja Jampo Järvinen teki maaleja, niin kuin hän on edelleenkin eniten Salpassa maaleja tehnyt, niin siinä vaan oli sopiva permanentti kavereita. Ei meidän porukka kovin laaja ollut, että emme niin kuin vaihdosta sieltä, ei siellä ollut kuin 5-6 kaveria korkeinta, eikä pelaaja ollut varmaan enempää kuin se 18, maks 20 tai sen kauden aika pyörii. Mutta myöskin sitten edustuksessa siihen aikaan pyörii jo Halosen Jussi, mikä sitten Tepsissä teki ison uran, ja Heinosen Jorma, mikä Porissa vaikutti ja olivat kuitenkin aivan SM-tason kavereita, ja he tulivat sitten joihinkin peleihin vahvistamaan porukkaa vielä. Että siinä vaan sattuu, näitähän aina joukkueuralle silloin tällöin sattuu, että joku ikäluokka on kova ja sitten yhtäkkiä ei taparukkaan taas vähän aikaa mitään. Ja varsinkin pieni paikkakunnan. Tuleeko mieleen siltä kaudelta jotain semmoista ottelua, mikä olisi jäänyt hyvin mieleen ja minkä vuoksi? Itse muistan kyllä no, moniakin. Tein yhden maalin, okay. Reipas vastaan ja sen mä tietenkin muistan. Mitä siinä tapahtui? Pystytkö sä kertaamaan tilanteen? No mä muistan, kun Nirhamo Jukka heitti pääturajalta semmoisen löysän keskityksen takatolpalle ja mä puskin siitä maan kautta pussia. Silloinkin nousti 1-0 tappiosta 1-1 tasapeliin siinäkin pelissä. Saatiin vielä tasuripiste Radiomäellä, pelattiin se tuolla Lahdessa. Ja
se nyt on jäänyt mieleen. Se HJK:ta vastaan pelattiin 2 peliä eikä, ja molemmat tasapeli. Se voitti kuitenkin mestaruuden. Tepsin, no sen mä ehkä muistan parhaiten sen Tepsin pelin tuossa Salon Ylänurmella, joka voitettiin 1-0 ja siellä pelasi siihen aikaan 7 maajoukkuepelaajaa. Erkka Petäjät ja ketäs kaikki siellä muita oli. Ja muistan vielä, kun Järvisen Jampo teki maalin, niin se löi 2 puolustajat länget ja vielä maalivahtikin pisti haarossa maalin. Jos se mä nyt ihan väärin muistan. Joo, mutta se oli itseltäänkin hyvä peli sitten. Mä muistan se toinen jakso, kun taisteltiin siinä sitten vähän niin kuin. Niin muistan, että onnistuin aika hyvin siinä pelissä. Se on jäänyt mukavasti mieleen. Miten kävitte pelaamassa Helsingissä HJK:n kanssa tasapeliin? Oliko pallokentällä ottelu? Muistatko? Se oli siinä, no, odotas nyt, kyllä se siinä oli siinä, mitä ne 2 kenttää siinä pallokenttä. No, siinä on pallokenttä. Joo. Niin. Siinä se muistat sen toisen kentällä oli jo. Muistatko, oliko paljon ihmisiä siinä ottelussa? Katsoi. Niin. Ei, mun mielestä ei niitä kyllä niissä ajunkkaripeleissä mitään kamalan paljon ollut katsoja. Se vaan jotenkin oli semmoinen sarja, vaikka se nykyään on vielä, nyt paljon ymmärtänyt, että se on aika nuukahtanut, koska jo 16-vuotiaita maajoukkuepelaajakin edellytetään, että ne pelaa jossain kakkosen porukassa, niin ne tasot ei ole enää samanlaisia. Mutta siihen aikaan tosiaan siellä oli niin kuin kovan luokan tekijöitä. Joo, mä sain tuossa. Sixten Boostromit ja muut oli mukana silloin HJK:ssa. Joo, eli silloin pelattiin nimekkäitä miehiä vastaan. Oli, kyllä. Joo. Tiedettiin myös, että ne on nimekkäitä, mutta hyvin pärjättiin. No miten sitten SMHP-kauden jälkeen, niin minkälaiset ajatukset oli siitä tulevaisuuteen? Oliko se viimeinen A-kausi vai oliko siinä vielä? No se oli mulla. Mä olin muutenkin, niin kun siihen aikaan sai olla niin kun 2 yli-ikäistä siinä joukkuessa. Ja mulla sattuu olemaan, kun mä olin lokakuun miehiä, niin siinä raja meni jotenkin elokuussa. Mä sain pelata siinä niin kuin yli-ikäisenä. Mm. Se oli hyvä, koska en mä mahtunut siihen aikaan vielä armeijan jälkeen sitten niin kuin edustuksen, saanut siellä peliaikaa. Niin se oli todella hyvä kausi mulle sitten pelailla siellä sitten. Mihin vei sitten suunta sen kauden jälkeen, pääsitkö edustukseen? No mä siellä edustuksessa, mä aina treenailin ja olin, mutta mä pelasin kyllä tuossa Halikossa sitten nelosdivisiona siinä. Ja oikeastaan muutaman vuoden jälkeen sitten pari kautta sain pelata vähän niin kuin enemmänkin siinä kakkosessa. Ja sitten vaan jossain vaiheessa niin kuin alkoi tulla omalla tavallaan mitta täyteen alkoi työt ja muut painamaan siinä hiukan sivussa, ja perheet oli menty naimisiin ja muuta, niin tämmöistä, että sitten mä vaan innostusin uudestaan siihen kauteen 95, että yhden kauden päätin vielä pelata silloin, ja se olikin hyvä kausi, ja noustiin kakkoseen silloin vuonna 95. No, puhutaan tästä Salpan fanina olemisesta, niin ootko ollut fanina sieltä nousu huumasta kakkosdivariin lähtien, no, vai miten? Fani ja fani. Mä kuulun tuohon niin kutsutun puukkokatsomon vakiojäseniin, ja puukkokatsomohan on katsomo-osa, josta kuvitellaan, että siellä vinoilla ja valitetaan ja vingutaan ja haukutaan salolaista, mutta ei se nyt ihan niinkään ole. Että totta kai sieltä huudetaan, siis joku ottaa löysästi kentälle, että juokse poika tai jotain muuta. Se on turha huutaa aina hyvää, jos kentällä ei kertaa kaikkea olla hyviä. Et siellä on aika, meillä on semmoinen suhteellisen suoraan sanotaan, mitä ajatellaan, että se muutamia kavereita. Mutta ei mitään pahan tahto, se ei ole missään tapauksessa. Semmoistahan se on yleensä on, että kyllä sitä osataan kyllä ihan kannustaakin sitten ja kehua, kun homma luonnistuu. Ei siinä mitään. Joo, me tavattiin nyt tuossa äsken ensimmäisen kerran tässä Salpan ry:n toimistolla, ja minusta oli silmäänpistävää, kuinka iloisesti sinut otettiin tänne vastaan, että kerroit mulle eilen just tämän termin puukkokatsomo. Ja mä vähän mietin sitten sen jälkeen, että mitähän tämä puukkokatsomo meinaa, että onkohan tässä nyt sitten niin hyvät välit seuraa vai ei, mutta vaikutti siltä, että teillä on oikein hyvät välit. On, ilman muuta. Ja onhan mä sen pelaajauran lisäksi nyt 5 vuotta sitten lopetin, niin 10 vuotta valmensin junioreita. Ja olen ollut jonkun pari vuotta jaostossakin jonkun verran mukana ja tällaisessa. Kyllä se aina se seura siinä on ollut kuitenkin se seura tällä seuralla, mitä on niin kuin
kannustanut. En minä nyt semmoinen fani ole, että mä tuolla niin kuin voltteja heittelen kentällä ja riahannuja osoittelen rumpuja, mutta totta kai omaa täytyy kannustaa. No mitä kertoisit Salpan ottelutapahtumista? Minkälaisia ne on ne tapahtumat täällä, ne kotiottelut? No ne on ihan peruskamaa, niin kuin voi ajatella, että musiikki soi ennen peliaikaa siinä sitten kun joukkueet lähestyy kenttää, niin tulee kokoonpannot ja muut ja ihmiset istuu siellä sitten ja osa ottaa olutta ja osa ei ota ja kahvia myydä ja makkaraa. Ihan siis aivan perushommaa. Mm-hmm. Viime vuonna oli joku rangaistusputkukilpailu, siinä pyöritettiin puolen ajalla, se oli oikeastaan ainoa semmoinen ohjelma, mikä siinä on. Mm-hmm. Että kyllä se on ollut vuodesta toiseen sitä. Ei oikeastaan Suomessa juuri missään muussakaan ole tehty jalkapallossa tapahtuu. Sen sijaan kun menet tuonne jonnekin Eurooppaan katsomaan jotain pelejä, niin nehän, no tietysti siellä on myöskin isot TV-ruudut, mistä on hieno pistää jotain vanhoja huippuhetkiä menemään ja sitten aina löytyy jotain junioreita ja palkittavia ja legendoja pyörii siellä, niin siihen on tietenkin pystytty luomaan semmoinen hieno tapahtuma. Ja 40 000 ihmistä tekee myöskin hieno tapahtuma. Se on väkisinkin hieno tapahtuma. Kyllä. Joo. Miten tuossa mainitsitkin nämä, että on tuotu, niin kuin, nyt ei Salpassa vielä, mutta on tuotu näitä legendoja muualla, niin millä tavalla Salpan olisi hyvä kehittää ottelutapahtumaa? Tuleeko siihen mieleen jotain vinkkejä? No mä en ole mainosmies kylläkään. Ja on pirun vaikea sanoa tuohon mitään. Mä veikkaan, että jos siihen olisi jotain hyvää, tyhjentävää, helppoa tarjolla, niin se olisi jo joku keksinyt. Ongelmana näissä vaan tuppaa olemaan se, että kun ei ole täyspäiväisiä työntekijöitä tekemässä näitä, niin silloin kaikki jää vähän semmoisiksi vajavaiseksi. Se on aivan eri asia suuressa maailmassa, kun siellä on palkattu henkilökunta, mitkä pystyy loistavasti tekemään hienoa showta, niin kyllä se myös siltä näyttää. Mm. Että siinä on tämä vaikeus mun mielestä varmaan kaiken suurin. Joo, se voi tässä kohtaa varmaan sanoa, että tuskin on tulossa mitään tämmöisiä rahalla tehtyjä showta Salpaankaan otteluihin. Että itse ajattelen, että se avain tämmöiseen tapahtumaan on siinä, että siellä saataisiin ensinnäkin lapset viihtymään. Silloin kun lapset viihtyy, niin aikuistenkin on paljon helpompi siellä viihtyä. Että se, miten me saadaan lapset viihtymään siellä, niin se on vielä avoin, mutta tämä on yksi semmoinen asia, mitä me tässä nyt sitten suunnitellaan yhteistyössä muiden kanssa. No siinä on hyvä sarka mennä, jos ajattelet, että Salpassakin on se 400-500 junioria. 503 niin, sain juuri äsken. 503 juniori, niin jos semmoinen tulee katsomaan, kun se on seuran pelaaja, jos se tulee katsomaan edustuksen peliä ja tuo sinä äitis tai isäs mukana, niin siellä pitäisi olla enemmän katsoja kuin se 250. Että mun täytyy sanoa, että semmoinen joku tiedotus siihen suuntaan, se on epäonnistunut vuosien saatossa joka kerta, että ei saada edes niitä omia junioreita niin kuin innostumaan edustuksen peleistä. Mutta Salossa, niin kuin muualla maailmassa, on tietysti se tilanne, että vaikka täällä olisi viitosivisioinen porukka, jos se pelaa noususta, niin katsoi löytyy. Joo, kyllä. Ainakin enemmän. Että mä voisin kuvitella, että jos nyt ensi kausi olisi hyvä kausi ja oltaisiin siellä, keikuttaisiin siellä kärkisijoilla, niin siellä olisi myöskin kovin enemmän katsoja. Kyllä, kyllä. Tässä kohtaa mun täytyy suositella katsomaan tuolta Joutsenlauma Facebook-sivuilta. Sinne on eilen tuotu päivitys, jossa Tero Karinti haastattelee päävalmentaja Suonperää. Ja haastattelu kestää 15 minuuttia. Siinä on hiukan, että kuinka joukkueen valmistautuminen on suunniteltu ensi kautta ajatellen. Ja minulle kaikista mielenkiintoisinta ja mieluisinta oli kuulla siinä, että Suonperä kertoi, että loppujen lopuksi tämän kaikenhan täytyy olla kivaa. Ja sen takia näitä asioita tehdään, että olisi hauskaa ja kivaa. Ja mulle se oli kiva kuulla siinä mielessä, että samanlaisista lähtökohdista ajattelen myös itse tästä jalkapallosta ja myöskin yritystoiminnasta, että ei tätä jaksa tehdä, jos ei se ole myös hauskaa. Ja sitten kun mä tulin tänne Salpan toimistolle, niin siitä toimistolta lähti kaksi henkilöä, jotka moikkasi tosi reippaasti. Ja sitten mä kysyin tälle, että ketäs nämä kaverit oli, kun
täältä lähti. Ja tämä reipaskundi oli semmoinen kuin Sasha ja junnuvalmentaja, joka kuulemma tuntee kaikki junnut nimeltä. Ja tämä kertoo mulle, että nyt täällä Salpassa on kyllä tässä yhteisössä on niin kuin elinvoimaa. Ja täällä on selvästi semmoinen ympäristö, minne ihmiset on niin kuin hyvä tulla. Et nyt meidän täytyisi vaan saada tämä niin kuin hyvä henki, mikä täällä on, niin välittymään sillä tavalla, että ihmiset kiinnostuisi niin paljon, että tulisi näihin jalkapallootteluihinkin sitten katsomaan. No niin, siinä työssä alkaa piirrä. Ihan varma. Sen eteen tehdään töitä. Mutta sen mä olen kyllä ihan positiivisena huomannut, että viimeisinä vuosina omat Salpan juniorit, vanhemmat juniorit, on lähtenyt mukaan tähän niin kuin seuran toimintaan mukana just kesähommissa ja muissa hommissa, vetävät junioreja ja tekevät päiväkotihommia ja kaikki muita, että se on kyllä ihan positiivista. Mm-hmm. Että ihan totaalisesti kaikilta lopuu se pelaaminen tietyssä iässä, että jotain muuta siihen tulee myöskin mukaan sitten. Joo, me tässä yhteydessä nyt kun olen tässä Swan Business and Sports -yrityksen hallituksen jäsenenä ja osakkaana teen tätä haastattelua, niin täytyy kertoa, että tässä varmaan toivon mukaan muutama Salpo-fani sitten löytää tämän keskustelun tuolta netistä, niin tässä ei ulkopuolelta olla tavallaan tuomassa mitään poppaskonsteja eikä muita tähän Salpan hyvään pohjatyöhön, vaan tässä nimenomaan koitetaan löytää ne elementit nyt jo aiemmin tehdystä työstä, joilla se kiinnostus herätetään. Ja ymmärretään hyvin se, että kyllä se sitoutuminen tavallaan seuraan, se on siellä olemassa, se täytyy vaan tehdä niin kuin näkyväksi sitten. Ja me halutaan auttaa tässä, että salolaiset voivat olla niin kuin omistaankin ylpeitä. Hmm. Ja siihen on ihan täysin aihetta. On, kyllä siellä mahdollisuudet on, mutta kyllä mä olen sitä mieltä, että se on kovan työn takana. Kannattaa yrittää kuitenkin. Tiedä, vaikka on nyt onnistuttaisiin. Kyllä. Tähän loppuun vielä, niin mikä on paras Salpa-muisto, jos nyt tähän jonkunlaisen muiston vielä menneisyydestä? No, mitäs mä nyt tuohon sanoisin, että kyllähän siinä itsellään tietenkin on tämä ajonyyrikausi ja sitten se 95 nousukausi on aina semmoisia, jotka tietysti jää mieleen, mutta kyllä mun täytyy sanoa se 80-luvun alku, siinä oli oman kylän poikia koko joukkue ja aika pitkälti se oman kylän pojat sitten myöskin viihtyvät yhdessä aika paljon, eli kokoonnuttiin harjoitusten jälkeen Salpan kerholle ja touhumaan, mitä touhuttiin, pelattiin sitten korttia tai mitä muuta tehtiin, mutta siinä oli semmoista enemmän semmoista oman kylän yhteisömeininkiä ja se on kyllä se on jäänyt hyvin mieleen kyllä ja pelejä on nyt niin jumalattoman paljon, että mä sieltä äkkiä löydä mitään sen ihmeellisempää kehuttavaa. Mut tämä on nyt ainakin semmoinen asia, mikä mulla on kokonaisuutena jäänyt mieleen. Eli teillä oli niin kuin joukkueen kanssa, teillä oli muutakin tekemistä keskenään kuin vaan se jalkapallo? Oli, silloin tietysti baari ja tämmöiset naisetkin oli niin kuin siinä koko ajan mielessä vähän, niin kyllä aina iso porukka sinne lähti menemään sitten, kun se mahdollisuus oli. Ja mulla on sellainen muistikuva, että harjoituksissakin niin harvoin oli kukaan harjoituksista pois. Voi sanoa, melkein 95% osallistuminen oli aina. Se oli kumma juttu, että ei siinä tarvinnut niin kuin erikseen sitäkään asiaa toitottaa. Että jotain on muuttunut, mutta en tiedä. Parempaanko suuntaan, en tiedä siitäkään mitään sitten. Sen tulevaisuus näyttää. Hmm. Kiitoksia Petri Heinä haastattelusta. No ole hyvä, jos kelpaa, niin hyvä on. Kiitos.